Minkälainen loma teillä on ollut? Tosi. Kiva. Mikä on parasta? Uiminen. Okei, mitäs muuta kivaa olette tehnyt? Ja TV. Mitäs siellä TV:ssä on niin kiva? Elokuva. Siinä voi katsoa nyt ilmaiseksi elokuvia. Ai miten niin voi mennä nettiin. Ai, ja kun se vaatimus meni jo ohi. Ai miten niin ilmaiseksi? No, kun maksettiin yksi semmonen palveluhomma, että voi kaikkia palveluita käyttää ilmaiseksi. Ja niin. Kyllä. Mikäs allas on mukavin? Näyttäkäs mikälaista täällä on. Uikapa siellä. Joo, mitä siellä on? Siellä on semmoset koreet. Niin. Siinä että se menee täyteen, että tästä tulee tätä, niin se voi mennä näin vähän. Ja sitten tosta tulee niin tästä seinästä semmoista vettä, että se menee näin. Okei. Hyvä. Kiitti.